Väkiparta jatkaa, sieltä lähtee Haarasen laukaus, 1-0, 3-0-3 on ensimmäistä erää jäljellä, näin pääsee Leki tekemään jo ottelun ensimmäisen maalin, ja Haarasen nopea kuti, se yllättää Haraldin täysin, komea maali Lempäälän kisalle. Ja Leki on juuri tämän takia siellä sarjakärjessä. Seppälä ei saa kiekkoa millään alueelta pois, ja sieltä se sitten käännetään. Riku Väkiparta ottaa joukkueen, kapteeni näyttää suuntaa, antaa Haaraselle, joka tykittää kiekon maaliin. Jaha. Ja sieltä lähtee, ja lähtee muuten yläpelttiin tuonne kilpipuolelle. Näin täällä Iisalmessa tilanteet muuttuvat, 10-19, toista erää pelaamatta. Leki tulee tasalukemiin 2-2. Joo, se oli tyly, oli vaihdoaikainen, molemmille joukkoille oli vaihdot, ja Leki käytti tämän oman alueen vaihtonsa paremmin ja saivat siitä tuollaisen hyvän vastahyökkäyksen 3-2 ja erittäin hyvä päättö taas. Katsotaanpas, kuka tälle maalintekijä, muuta meni nimittäin täysin ohi siinä, numero 32. Numero 32 ihan siellä iskee kilpipuolelle ylös. Se on puolustaja Matias Haaranen. Ja siitä lähtee, ja sitten aivan loistava tontti, ja lopulta kiekko löytää tiensä IPK-maaliin. Näin vierasjoukkue siirtyy, kun 11.51, kolmatta erää pelaamatta, 3-4 johtoon. Kyllä, ja toi liike, nämä kaikki passit ja tuo kiekon pito ja tollainen matala peliasento ja jalka.